laitat hevosten päitä ihmisten sänkyihin. Huomiotahan sitä pitää herättää. Siitähän se viestintä ja markkinointi entistä useammin lähtee. Sen huomion voi vangita monella tapaa. Tehokkain keino on juuri kyseiselle ihmiselle suunnattu viesti ja vieläpä erikoinen sellainen. Tuolla Amerikan maalla esimerkiksi yksi jamppa naamioitui Donitsi-lähettiläksi ja kiikutti työhakemuksensa Donitsien seassa firmoihin, joihin halusi töihin. Tällä hän varmisti, että viesti meni oikealle ihmiselle ja tuli huomatuksi. Itse muistan vielä vuosien takaa minulle postissa tulleen VHS-kasettikotelon, jonne voi googlata, että mikä se on, jonka sisällä oli karkkipussi, linkki kyseisen firman uuteen esittelyvideoon ja hyvän leffaillan toivotus. Katsoin kyllä leffan ja söin karkit. Tuttavalle posti toi taas työpöydälle droneen ja mukana oli lappu, jossa kerrottiin, että kauko-ohjaimen saat, kun puukkat palaverin heidän myyjän kanssa. Myö taas on lähetelty ihmisille tällaisia irtokäsiä. Niin, ja jos olet kuin mafia, laitat hevosten päitä ihmisten sänkyihin. Sillä huomio saa varmasti. Konsteja on siis monia, ja nämä toimivat varmasti, kun kohderyhmä on selvästi tiedossa ja uskaltaa ottaa vähän rohkeamman lähestymiskulman. Huomiseen! Ruuki Tips of the Day on viestintätoimisto Ruuki Communications Oyn päivittäneet videovinkki. Tipit saattavat antaa ajattelemisen aihetta. Takeita siitä emme kuitenkaan anna. That's right!